No niin, morjesta moi kaikille. Täällä taas Mr. Miksu ja... Temikak. Me pelataan tämmöstä... Mikä sitä nimi oli? No, joku PvP-servu. Mut mennään nyt vaikka... Tää on tosiaan mun ensimmäinen video. Ja... Mä laitan linkin tän Miikakin kanavalle, niin voitte käydä sielläkin tykkäämässä. Mulla on 24 video. Joo, sillä on... Se on. Joo, mutta mennään nyt kuitenkin. Mennäänkö... Joku... Minne mennään? Candyland! Mitä se on? Oh! Täytyy. Mä pääsin. Timantit Mikä tyyppi ovat- voisi olla? En mä tiedä, mulla on yksi kemäijä, mut... Mä otan varmaan tää Squid, silmäni parhaita. Noniin. Mä pääsin. Nuhtumaan noskaan. Aika... Nyt on ikuisia! Unohdit tässä Dobby. No niin, mä lopetan laulamisen. Se kuulostaa kamalalta. Älä... Toi inhottaa ihan... Korviit on ihan kivasta. Kuole! Hei, sä huudat siellä kuole, mä tippusin jo. Ei. No jam Miksi toi jätkä meni ite? Ai jaa. Oho, väärä tyyppi. Oho, väärä tyyppi. Oho, väärä tyyppi. Oho, väärä tyyppi. Lol. Yes. Kuka mä ampu? Kuka? Hei muuten, jos jotakin kiinnostaa, mä voin kertoa nyt tän IP:n. 3 piste. Mä laitan sit sinne alas. No mä kerron sen kumminkin. Piste C pehmeä B G A piste. Ei tuommoista muista. No, miksi muistois? Se siinä onkin. Ei. Tuu auttamaan mua. No mä just tapan täly. Nytpä kuoli. Diamantit ovat ikuisia. Timantit ei oo ikuisia. Yeah. Give me right man. Tipu. Biologia on inhottavaa, kun siitä saa läksyä. Yeah. Oi. Mikä toi oli? Sampu räjähtee. Se on toi. Oho, se oli minä. Katos. Katos. Tapeta toi. Joo. Hei Pertti. Mihin se meni? Täällä näin pomppii jonnekin korkealle. Ei voima. Ei. Saat joholla. Eikö et ookaan? Ups. Ui. Vittu mä kuolen. Voi vidu mage. Minä tulen auttamaan. Saat. Noniin, myrkyt loppu. Hyvä. Mikä sä oot? Heippa. Ei se tippunut. Ai, mikä toi tuli juttua? Miks mä Siis palaan? toi on roihu. Ai niin. Ai, se on roihu. Fuu. Haistan nyt tän Haistava. Mones kukkili. Mä en tiedä, paljon mulla on vielä noita. Mulla on vielä 2 Sulla on 2. Mulla on 3. No, ota kuolemaa. Älä nyt mua tapat. Se oli kosto. Sä voit mut kerran. Mä kostin sulle. Jes, tutanolla. Ei. Mä oon alakynnys, tule tänne. Tule tänne nyt. Ei. Ei vittu. Mulla on vielä 1. Viikat on ikuisia. Jaha. Siinä Hei, se muut. sitten oli. Sama. Tässä on yksi huono puoli. Mikä? Ei, meidän molempien nimet on sama. Siis mun nimi ei oo Miksu, vaan Miika. Ton nimi on Miika. Niin. No ei, se oli paskavitsi. Eiks tiennyt? Mennään me uudestaan vielä tohon. Ei mä ainakaan vielä kuollut. Mennään tohon siihen... Joo, heti kun mä oon tappanut noin. Mennään siihen treehouse. Joo. Oliks se Haluan eka tappaa noi loserit. Hei Elliot, sä et kuole, mä en tiedä miksi mut. Noniin, nyt se kuoli. Sinä mä tapan sinut, älä heitä myrkkyä. Mä en tiedä nyt kauan te video on oikein kestänyt. 5 minuuttia suunnilleen. No otetaanko vielä 1 matsi? 2. 2 matsia, okei. Sä saat niin pitkiä videot kun sä haluut.
Niin mä tiedän. Mut se lataus sitten hidastaa aika paljon, et se on ärsyttävää. Kuoliks se jo? Mene kaksi. No mä menen jo tähän Joo. Treehouse. Siellä on... Eiku voi, sinne voi mennä jo. Mä oon nyt tää Bitter. Myrkky! I hate you! Saatana. Mitä? Mä kuole sul! Okei, mä kuolin. Se kuoli. Mä kuolin sille. Voi! Tuu Treehouse. Joo. Mä oon siellä. No ku mä en löydä sitä Tai en mä siellä oo, mä oon siis spawniutus. Mä oon Treehouseissa. Okei, valitaan mun gemi. Mä oon tää, minkä sä äsken olit, Vitter, joo. Hei muuten, täällä on uusi näitä gemei. Älä ota ikinä star. Mulla on se on ihan huono. Ja nyt mulla on 41 gemiä vaan. Mikä? Villager? Millainen se sitten? Villager vai? No mä en tiedä. Se on sit varmaan joku... Zombie Villager. Se on kyläläinen ja zombi. Tää on ärsyttävä se yksi kohta tässä. Oho. Miten sulla on nuoli sun jalassas? Ai ihme, se satuttaa mun persusta. Ei! Wow, I kill you all, kommentti, wow. No et kyllä. Voittiks toi edes? Ei. En mä tiedä, oliks se siinä meijä. Hei, tää hyppää. Jumaliste. Jes. No. Muistakaa muuten tilata toi sitten. Toi on ihan hyvä tyyppi. Jep, niin mä oonkin. Antakaa sillä armoa. Ole sinä hiljaa. Sä itkit täällä joku, sä luulit, että mä ja Mr. Duel. Jos meistä tulee suositumpi. Mä en itkedy. Joo. Sä olit chatti. Joo. Hei. Oi! Fuck you. Koska tää fucking matchi alkaa? Koska tää fucking matchi alkaa? Riko ikkuna ja karkaa! Fail. Voi jumalista. Nyt mä tapaan sut. Mut vai? No ei toi bugitti jotenkin. Kuinka monta tässä vielä puuttuu? Miksi se toivoo? Miksi se haitsee? Sä hiljaa, älä laula mitään Jesse Kaikuranto, oliks se? En mä tiedä, miksi mä lauloin. Hei, se alkaa 10 sekunnin päästä. Se alkaa nyt. Alko vai? Oho. Hornan tähti. Horna! Mä oon Lapio. Tuleeko se... Joo. Miksi se tupuu hajonnut? Michelangelo, wait for me! Oh no! Kuka sinä olet? Wait! Mihin sä menit? Mitä sä siellä teet? Tipuuks tonne alas? Joo. Niinku viime erässäkin. Mä luulin, että sä menit sinne piiloon. No, piiloon meneminen ei ihan onnistunut. Joo, ei ihan ilmeisesti. Ai, mun tuli myrkkyä. Miksi se haisee? Mikä toi oli? Hei, nää menee aivan huonosti nää. Hei, sun takanas! Apua! Ei, mikä tää Hornan tähti on? Eiku Hornan tähti, joo, mikä se on? Mitä se tekee, mitä se tekee? Mä tapan teidät kaikki! Mä tuun auttamaan! Miika pelastaa, eiku... Turha ryppyillä kanalle! Miksi pelastaa päivän? Eikä pelasta. Pelastaa. Ei, älä tule. Mikä tää on? Oi, Sillä sä voit lyödä! Kyllä sen tiedät, että sillä voi lyödä. No yksi tyyppi käytti sen kananmunat. Oi. Voi jumala, tää ärsyttävän mappi. Se Candyland oli helpompi, koska... Ja mä tykkään niistä Candyland ja Night Dragonista eniten. Nyt osu nyt. Ei osunut. Se oli siinä paikoillaan vaan koko ajan. Sitten niinku niin automaattisesti otti ylöspäin. Okei, tämä ei enää ainakaan oo. Se on varma juttu. Jaha. Häivys. Vasta sinä mursu.
Ei! Mulla meni toi välitön vahinko Ei. ohi. Ja nyt toi yksi tyyppi sai se. Eikö se zombi on ehkä paras? Onks tää... Niin on. Mä tuun. Miten? Se Dido johtaa tätä, joka tappaa. No niin, se heitti sitä punaista myrkkymistä kuole heti. Niin välitön vahinko. Miten se saa? Onko se vaan joku viikki? Siis sitä lenteli täällä. Mäkin sain yhden, mutta se meni ohi. Ai niin, sullakin. Oho! Hei Monkey, älä spämmi mua. Monkey. Toivottavasti onneksi ei mua spämmi tälle. Se spämmi mua WhatsAppissa. Katso, mä osuus. Mulla on enää yksi elämä jäljellä. Toi kana jatkaa tappanut mua koko ajan. Ehkä pitää vaan lähteä karkuun. Karku. Kaksi tyyppiä. Ei, 2 kanaa on mun perässä. Kanna! Syö ne! Onks sul Kalseerit päässä. Ei. onks se kuollut? Joo. No ei oo varmaan tää kaveri, koska ne ei tapa toisiin. Dido, team. Voi. Älä tee tiimityötä, se tappaa. Hei se varmaan mä vaan heittelen näitä viskonta. Noniin. Mun pitää vielä kerätä. Otettaisiko vielä yksi vai lopettaisiin. Nyt mä en enää saa puhua. No tehdään vielä vähän enemmän, koska tää kestää aika vähän. No mä en edes tiedä kauan tää kestää, mä en ottanut aikaa. No mä oon 10 minuuttia. 10 minuuttia. Työ. Tai vähemmän. Tai enemmän. No fucks give a dude. Mennään uudestaan vielä tuohon. Night Dragoniin, kyllä. Okei. Hui! Sitten mä menen spawniin. Ei, mä menin. Missä se on? Missä Night Dragon? No, en halua ostaa. Onks tossa? Ei. Missä se on? Dragon. Se on Candyland ihan kielessä. Joo, löytyy. Mä pääsin just siihen. Mä otan zombi. Mä otin kans. Koska se on mun mielestä... Tehdään tiimityöt ja sä et tapa mua. No, mut Muuta kuin siinä loppuvaiheessa. Mut jos me ollaan viimeisiä, niin... Sit sä kuolet. Hei, zombilla kuuluukin. Joo, Katon sitä. Jos joku laittaa tänne possui tänne maahan, niin tapan ne. Jotkut saa täällä elppei sen takia. Okei. Se on yksi Mikä stari, toi? joka tarvitsee 10 gemiä, niin yksi käyttää sitä. Mikä toi Jeppon? Se oli vaan pari kertaa, sit mä kuolin. Joo, se on... Ei, Se on toi. taas. Voi. Se on toi yksi maailman... Tai huonoin tyyppi, kenellä on kivimiakka. Mut sehän on kuitenkin tehokas. Niin on. Se heittää kiviblokille, niin se heittää sut aika kauan sit. Jes, mä tapoin sen. No jes. Mulla on 3 elppiä. Ei, missä sä... Ei. Voi jumalista. Teidän kanssa. Hei, missä sä oot? Mä oon sun edes. Älä Ai. vaan. Tiimi... mitä? Ei! Hei, jes! Täällä on joku kiltti tyyppi, joka spawnasi mut takas tänne paikkaan. Ahaa, ja mua ei. Ei! Nyt, pystyn mä... No hyvä, mä en tippunutkaan. Mä inhoan sua. En mä sit sua vaan Dominikäijä. Mä tuun auttamaan. Se on ärsyttävä. Mä inhoan sitä Starraijaa. Sorry. No fuck. Sorry. Ihan sama, mulla on 2 elppiä vielä. Ja varmuuten kuolemista. Kuule mun kaveri ei tapata. Mä hävisin. Mä tiedän. Kuinka pitkä tää juttu on? Ihan sama. Mä edes kattoo. Mennään uudestaan vielä tähän. Juu, mä eka hoidan tänne erään loppuun. Nyt mä pystyn... Jes, mä johdan tätä. Okei, hyvä. Kato muuten, niin me muuten johdatkin, mä nää. Etkö muuten johda? Oho, en johdakaan. Ups. No aivan sama. No Dominico on ainakin häviöllä. Toi on johos toi play. No niin, nyt se Joo. johos. Itse asiassa en oo, mulla on 1 elppi. No äsken sä olit. Äsken sä menit ensimmäiseksi. Mitä muuta hyötyistä on päässyt radaa? Sä pääsit jonnekin paikkaan ja sit sä haluat takas heti, koska siellä ei oo mitään.
Niin tonne. Ei ku, tonne. Onks tuo? Jes. Täällä on yksi hyvä tyyppi, joka spamnaa mua koko ajan takas tän. Sä oot enää... Miks mä... Mitä? Mä olin toinen. Voi jumaa. Okei, mennään takas siihen mappiin. Okei. Nytpäs Tää vielä tää eri ja sit lopeta. Joo. Mikä ois hyvä oikeesti? Zombi. Mikä se äskeinen? Mikä se oli? Zombi. Ei se äsken ollut zombi. No nyt mä en ollut... No nyt mä se otti mun... Nyt mä oon kaktus. Ei! Voi! Nyt mä oon kaktus. Mä oon se Dominikin takaa. Häh? Mä oon Dominikin takaa ja mä tapoin se. Se jahtaa mun. Kuin niin mä just tapoin se. No niin, se on tuolla nyt. Se jahtaa mun. Ja mä löysin jonkun pullo. Välitä Mistä? vahinko. Heitä se johonkin noista, mut älä muhu. Yes! Ei. Mä saan tapettu sen. Mä oon ensimmäisenä. Paitsi en enää. Paitsi en enää. Ei, mä sain justiin mun miakan salmesta, nyt mä tipuin. Mä tuottama. Juu, odota. Ei, yes. Älä heitä mun kaveri alas. Ei, mitä toi tekee? Hei! Arvo mitä? Mä pääsin yhteen paikkaan. No niin, mä tapoin sen, joka tappoi sut. Onko, mut se on nyt tuolla spawnas. Nyt se tulee mun kimppuun. Mä tapan tän Dominikki. Ai. Ei. Heippa Dominik. Oli kiva tavata. Älä tuu koskaan uudelleen. Kato mä torjuu. Mulla on joku puumiakka, että tosissas. Pelin surkein miakka, mitä ikinä löytyy. Nyt mä tuto. Tapat toi Dominik. Ota. Niin Arvo sun takana se on se yksi tyyppi. Yes, mä tapoin sen. Se tippuu, mut sä kuulet tuolla yhdellä äijällä. Ei. Mä kerään nopeasti täällä heltti ja sit Hei, mä me ollaan tapasin. 300 tiimi. Tää koko ajan me ollaan ollut tiimi. Voi, mä inhoan tota kiveä, se pompauttaa mut, Niin, noniin, mä pääsin takas tän, jes. Hei, älä hakkaa mua. Mä hakkaan tota. Ei, yes. Ei! Kaikilla on yhdet, nyt kuumottaa, nyt kuumottaa. Tapetaan toi, nyt! Nyt tapetaan toi. Mä en tiedä, uskalla mä tulla. Ei, varo, ei! Ei! Tuu takas. Pääsitkö sä? Jup. Hyvä. Tuu auttamaan mua. Koska mä en päälle torjuu yksin. Mä tuun takaa. Ei! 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 No. Sä kuolet sille. No. En, koska mä juoksin sitä karkuun. Tapa se. Tapa. Yes! Jos sä voitit. Haha, mä oon paras. Mennään uudestaan. Okei. Vielä yksi. Tää on viimeinen. Mennäänkö se sama? Joo. Toi oli paras. Ei päästä enää. Kuin ne. Ei, se on täynnä. Night Dragon. No, mennään Candylandiin. Onko? Mikä se kivijätkä on? Se on tää Jebe. Jebe. Okei, mä oon muuten se. Mä olin kerran, se oli ihan surkea. Mutta siis se kivi on hyvä. Se, et pystyy sinkomaan sen. Paitsi se TP asut takas, jos sä menet liian kauas. Hei, kuinka moni nyt on tässä mun sää? Tähän Oota, mahtuu vielä hetki. 2. Niin mahtuu. Mä lähdin sieltä, koska mä sanon täällä viestinä kaikille, että kaikki tänne Mitä kaikki tänne? Candylandiin. Sä niinku, tää jotenkin bukaa. Sun jalat on niinku toi lasin niinku. Woohoo! Siis, tiedätkö sä ite? Mä oon tässä ihan pinnalla. Ai se näyttää, että sä meni siihen. Kato, tuolla on samanlainen paita kuin Kapela. Gabemätä. Itse asiassa mullakin on melkein tommonen. Paitsi että siinä on vaan valkoista ja harmaat pitäis olla. Mulla on kyllä hienompi kuin toi. No mullakin, eiköhän mulla se tällä hetkellä päällä. Mullakin. Ja tuli muuten mieleen, että sit kun tulee tarpeeksi tilaajia, niin sitten tulee tietenkin special video. Te 20 niinku mä. No, jos se tulee sen verran, koska mä en ihan tiedä, kuinka moni rupee seuraamaan mua.
Voiko tää alkaa? Aika nopea. Nyt toi vasta niinku loppus toi Night Dragon. Hei, nyt se alkaa, nyt alkaa. Vihdoin. Ei! Eikä se tullut mei... Pläyte load. Tuliko se... Joo. Ei... Niinpä tietenkin. Miten mä pääsen pois täältä? Mä tiedän, tässä mapissa ei mua voita. Okei, me molemmat kuoltiin, mut... Molemmat? En mä oo kuollut. Ei, kun mä tarkoitan toi ja se. Mitä mulla on? Parantavaa taikajuma. Nyt zombi nyt. Ei, et tapa mua. Kättemet. Vois et tapa! Mä tapan sut! Sekin Mä tuun jää! auttamaan! Aha, huti. Mä oon sama kuin sä. Sun kives ei nyt auta. Kives! Sun kives ei nyt auta. Tuolta. Joo, Ei. Mä en tiedä paljon sillä jäi. Mulla on vielä 3 elämää. Missä? mullakin. Itse asiassa 2. Onko? Se on ärsyttävää, kun tippuu ite. Jos sä ite vaikka hyppäät tonne. Ei, mulla onkin 3. Eikö se tippunut? Ei tippusi, mutta jos sä menet tarpeeksi kauas, niin sut spawnataan takaisin ja sitä ei lasketa kuolemaksi. Ei! Mä en jaksa! Mä tapan sut! Tapaan sut! No okei, mä kyllä itekin kuolin, mut... Mulla Jos on me enää- vielä kerran tapetaan toi, niin arvaa mitä? No. Se on hävinnyt. Juu vai? Juh. Mut sit on vielä toi dodge. Ei! Yes! Yes! Ei! Yes! Mä sain tapettu se. Tämä niinku heiti se kivellä. Ai. Fucking teams. Yeah. Haha. Gay. Mä inhoan tota jo... No. Voi jumalista. Mulla on enää 1. Toi ei kuole kertaakaan. Ja mä palaan täällä. Ei, Tänne mä kuolen. tuolas. Mä kuolen. Tai kuolin. Okei, toi voittaa ihan varmaan. Toi voittaa. Eli nyt tuu joku hieno kikka. Heitetään jotain... Niinku... Heitä sitä kivelle! Ei, toi on slime! Ei! Toi sai slimin to. Ei! Mikä? Slime? Kui se on slime? Se heitti sen. No ei tossa oo mitään vaikeet. You will always shine me. Ei, mä kuolen. Voi jumalista. Tai melkein. Ainakin luulin. Miks se... Oi mä luulin, että mä kuolin. Heitä sitä kivellä, kun se on Ei siellä. mulla oo enää. Voi juma. Mä yritin jo, mutta se meni jotenkin ohi. Hei, taikapullo. Bomb. Tapas se. Sä hävisit. Jop. Ei se väisti se. Nyt on paha tilanne. Tää on niinku tosi mahdollista, että mä voitan 1-5. Opetellaanko sitten siihen, kun sä oot hävinnyt tai jotain? Joo, sit kun on tapahtunut ihmeitä. Mä oon menettänyt... Hei, haloo? Missä sä oot? Tule tänne ylös nyt nyssä. Sekin dodge. Minä olen tot. Oi! Miniolon. Icefall. Eikö se ollut just se ärsyttävä? Joo. Hei, mitä nyt? Candyland Demon. Aha! No mut mä kuolin nyt. Mä en ymmärrä, se vaan... No niin. No mut joo. No mut muistakaa tilata ja tykätä. Ja mä laitan nyt linkin Miikan kanavaan. Joten muistakaa käydä. Moro!